Tervehdys Inderes TVn katsojat. Puhutaan tällä videolla Leaddeskin Olli Noksokoiviston kanssa Leaddeskin kuulumisia. Tänä aamulla tuli tosiaan H2-tulos Leaddeskiltä ja meillä on linjalla tässä Olli. Moikka! Moi Antti ja terve kaikille kuulijoille. Hauska päästä näin etänä tapaan teitä. Jes, käydään vähän Leaddeskin kuulumisia läpi. Aloitetaan ihan vuodesta 2020. Aika vaiherikas vuosi, vois näin sanoa. Niin vedätkö vähän yhteen, mitä vuonna 2020 tapahtui? Joo, 2020 oli meille ihan superhyvä vuosi kaikesta huolimatta. Mehän ollaan pohjoismainen johtava pilvipohjainen contact center-softa-palvelutarjoaja. Ja nyt kun ajatellaan, että mitkä trendit on ollut sekä asiakaspalvelupuolella ylipäätänsä, että näissä etäpalveluissa, niin tämä niin kuin covid-aika sinänsä on ollut meille positiivinen, eli niin kuin tuloksen puolesta, että ollaan kasvettu merkittävästi koko vuosi ja pystytty viemään niitä kontaktsenttereitä pitkin Eurooppaa niin pilveen. Ja näin ollen mahdollistettu sitten se, että on niin kuin organisaatiot voinut jatkaa toimintaansa myöskin tämmöisessä etäsetupissa ja asiakkaat saaneet hyvää palvelua. Meillähän oli tosi paljon orgaanista kasvua ja sitten siihen päälle vielä, niin tässä covidista huolimatta me pystyttiin lähteen tälle epäorgaanisen kasvun polulle, mitä me ollaan haettu tässä niin kuin toista vuotta hiukan, niin saatiin niitä projekteja maaliin. Tämä alkuvuodessa näytti vähän sitten heikolta, kun tuli kesken projektien tuli nämä COVID-haasteet, mutta noin kuitenkin saatiin projektit kousattua ja 3 yrityskauppaakin julkaistua viime vuonna. Avatko vähän H2:lla tätä liikevaihdon dynamiikkaa? Tosiaan siellä oli yrityskauppoja mukana, sitten toisaalta organista kasvua ja sitten vielä tämä teidän kuukausilaskutuskanta, tämä MRR-kanta, niin se kasvoi voimakkaammin kuin tämä teidän liikevaihto. Niin vedätkö vähän yhteen, mitä siellä oli taustalla? Joo, meillä niin kakkoshaafi oli tosi hyvä ja loistava siinä. Niin kuin jos katsoo meidän niin kuin liikevaihtokehitystä suhteessa sopimuskannan kehitykseen, niin siihen on muutamia drivereita. Yhtenä asiana on se, että toi Q3 oli odotettua vähän heikompi, eli niin kuin omia odotuksia vähän heikompi, mutta me Q4 saatiin kohdettua sitä umpeen. Ja tässä niin kuin taustalla, no itse asiassa jos ajattelee niin kuin näin inhimillisesti, niin tuntui siltä, että niin kuin asiakkaat, ei oikein, tai prospektit ei edes ollut palannut lomilta ennen Q3 loppua. Ja jotenkin niin kuin maailma oli semmoista tosi odottavassa tilassa kaikin puolin. Että Q4 mentäessä sitten meillähän oli tämä Capricode Systems yrityskauppa, ja sitten meillä oma orgaaninen myynti lähti tosi hyvin liikenteeseen, joka yhdistelmänä sitten niin Q4 niin päästiin hyvin vaaliin. Ja näissä niin kun, tämä dynamiikka tietysti se vaikutti myöskin hiukan siihen, että miten se liikevaihto kehittyy. Tässä niin kun SaaS-bisneksessä on aina niin kun, se tosiasia, että jos tammikuussa myyt euron, niin se on 12 euroa. Jos joulukuussa myyt euron, niin se on vain euro. Ja tämä dynamiikka on aika voimakas, jos tämmöinen niin kvartaali vähän niin kun menetetään siinä alussa, niin sitten liikevaihdolle suhteessa sopimuskantaan. Et sisäisesti meillä niin kuin tärkein mittari, millä johdetaan myyntiä ja millä johdetaan meidän tekemistä, on meidän sopimuskanta, koska meillä on jatkuva laskutteinen sopimuskanta, mitä me laskutetaan pääosin kuukausittain tai 3 kuukauden välein, joka tarkoittaa sitä, että se kassavirta on hyvin tasasta, kunhan vaan ne sopimukset on siellä pohjalla. Just näin. Eli H2:n hyvä tekeminen tulee tavallaan näkyviin sitten vähän myöhemmin. Vielä suurista asiakkaista. Olette tehneet paljon liikkeitä suurten asiakkaiden suuntaan ja muun muassa yrityskaupat on ollut tässä tärkeässä roolissa. Niin, joko niiden rooli alkaa näkyä tuolla teidän sopimuskannassa tai liikevaihdossa? Joo. Jos ajatellaan isoja asiakkaita, niin mehän on ihan dedikoidut myyntitiimit nyt niillä tämän Locksoft-kaupan myötä. Niin meillä on Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa omat myyntitiimit, jotka on erikoistunut isompaan pääasiakkuuksiin. Ja jos katsoo sitä, mitä me ollaan saatu aikaiseksi ja viime vuonna,
niin näistä niin kuin julkaistuista luvuista ehkä selkeimmin näkyy se, että meidän top 10 asiakasta niin vastaa niin 19% meidän kokonaisliikevaihdosta. Jos ajatellaan, että meidän kokonaisliikevaihtokin on kasvanut samaan aikaan, niin se tarkoittaa sitä, että niin kun me ollaan entistä tärkeämpi kumppani meidän ydinasiakkaille, näille tärkeimmille isoille asiakkaille. Ja tämähän on nimenomaan se, mitä me haetaan, että me ollaan parempi kumppani siellä isossa päässä. Et yleensähän tämä niin koetaan toki, että, niin kun, että jos asiakkuudet konsentroituu jollain tavalla, niin se on negatiivinen asia. Itse mä näkisin, että on nimenomaan päinvastoin tässä tilanteessa, kun ollaan kommunikoitukin, että on se, mitä me tavoitellaan. Eli että pyritään palvelemaan isoja asiakkuuksia entistä paremmin. Et toki ei haluta mitään konsentraatioa asiakkaissa näin niin isossa mittakaavassa, vaan halutaan tasoittaa sitä. Ja meillähän on tätä nykyään niin pitkät yli 1 000 asiakasta. Kyllä. Näkyykö nämä panostukset, mitä on tehty niin vuonna 2021 nyt vahvemmin, vai oliko näitä jo mukana siinä MRR-kannassa nyt, mitä julkaisitte tuossa raportin yhteydessä? No joo, siis siellä niin kuin isoja pään asiakkaita on siinä mukana, että me aloitettiin systemaattinen työ ison pään ja enterprise-pään asiakkuuksissa jo 2019 puolella, eli sitä näkyi jo viime vuonna, että ne meidän investoinnit sillä puolella painottu kyllä H2, jolloin me myöskin niin kuin palkattiin tässä isommasta päästä vastaava johtaja. Et siinä meillä toki oli niin kuin näköpiirissä jo siinä vaiheessa, kun me se rekrytointi tehtiin, että meillä tapahtuu tämä Capricorn Systems yritysosto ja sitten meillä tapahtuu tämä Locksoft yritysosto, niin tähän niin kuin pakettina nimenomaan suunniteltu vahvistamaan sitä meidän enterprise-puolen osaamista ja kyvykkyyttä. Et se on niin kuin, sehän niin kuin pitää nähdä melkein pakettina se kokonaisuus. Kyllä. Vielä H2:n kannattavuudesta. Se oli noin 4% liikevoiton osalta, niin avaatko vähän, miten sä ajattelet kannattavuutta? No, siis menestyvät yhtiöt on kannattavia, se on niin kuin lähtökohta, mutta sitten jos ajatellaan taas SaaS-kasvuyrityksen dynamiikkaa, jossa niin kuin meillä on iso määrä myynnissä ja niin kuin asiakastyössä olevia ihmisiä, ja käytännössä niin kuin jokainen euro, mikä me asiakashankintaan laitetaan, me saadaan takaisin hyvin, niin silloin olisi omistaja-arvon haaskausta, jos me paljon investoitaisiin, niin, tai jos me jätettäisiin investoimatta myyntiin. Eli näin ollen niin kuin semmoinen niin kuin kova kannattavuuden revittely niin ei niin kuin ihan mun maailmaan käy. Eli tokihan olisi mahdollista niin kuin meillä niin kannattavuutta säätää, mutta se tapahtuisi aina kasvun kustannuksella. Ja niin kuin omistaja-arvon maksimoimiseksi niin meidän kannattaa ehdottomasti maksimoida kasvua. Ja jotenkin mun maailmassa, jos meidän, niin kuin myös meidän kannattavuus on liian hyvä, niin silloin me tehdään jotain väärin, niin jätetään investoimatta kasvuun. Ja tämä on niin kuin se delikaatti balanssi, mitä aina pitää työstää, on, että kuinka paljon me halutaan sitä kannattavuutta, ja sitä pitää olla. Pitää näyttää, että ollaan kannattava, ja pystytään tekemään kannattavaa liiketoimintaa, ja fundamentit on kunnossa. Se on myöskin hyvän johtamisen edellytys, että niin kuin pidät kannattavuuden kohdillansa, niin ulkopuolinenkin tietää, että tämä on hyvin johdettu yritys. Eli heillä on niin kuin, he pystyvät sitä volyyminappia säätämään. Sen sijaan sitten, että jos kannattavuus on liian kova, niin silloin nähdään SaaS-firmasta, että okei, että nyt ei investoida tarpeeksi kasvuun. Eli nyt jätetään ne vaikeat investoinnit tekemättä. Esimerkiksi maalaajennukset. Et Suomen sisäpuolella, Suomen rajojen sisäpuolella meidän olisi mahtavaa tehdä, jos me oikein niin kuin optimoitaisiin, niin tosi, tosi mahtavaa kannattavuutta. Kuitenkin sitten me unohdettaisiin niin kuin pitkäjänteen omistaja-arvon kehitys ja niin kuin taas tehtäisiin hallaa pitkässä juoksussa.
Hyvä, kiitos tästä. Tämä on varmasti osakkeenomistajalle hyvä kuulla, että jalka pidetään jatkossakin kaasulla tuon kasvun osalta. Tässä päästään hyvin vuoden 2021 ohjeistukseen. Siinä pudotitte pois tämän osingonjakotavoitteen keskipitkällä aikavälillä, niin liittyykö tämä myös tähän omistaja-arvon kasvattamiseen? Joo, kyllä just siihen se liittyy. Eli pohdittiin hallituksen kesken, pohdittiin tätä, että niin kuin miten me muodostetaan mahdollisimman paljon omistaja-arvoa. Ja meillä oli tuossa niin 2019 tietysti vähän hakussa se, että niin kuin miten tämä meidän epäorgaaninen puoli tulee rakentuun ja kuinka paljon me pystytään sille niin kuin sitä hyödyntämään tässä meidän kasvussa. Nyt kun me ollaan näytetty, että niin kuin paitsi itsellemme myöskin ulospäin, että meillä onnistuu tämä epäorgaaninen kasvu, niin minusta nyt on loogista, että me myöskin muutetaan sitä ohjeistusta vastaamaan tätä. On paljon parempi, että me käytetään tai yhtiöllä käytettävissä olevat resurssit mahdollisimman nopeaseen kasvuun, tämän Euroopan haltuunottoon nopeasti, ja sitten niin kuin se omistaja-arvo syntyy sitä kautta. Ja mä uskon, että tämä on myöskin se, mitä niin kuin markkinat haluaa ja odottaa meiltä. Kyllä. Ja nyt niitä pääomia viime vuonna hyvin paljonkin käytettiin yritysostoihin, eli sitä kautta on löytynyt käyttäjämiin investointikohteita tälle tuotetulle pääomalle. Hyvä. Sitten puhuttiin viimeksi, kun juteltiin sun kanssa, niin olitte tehneet Loxysoft-yrityskaupan, ja nyt on jonkun aikaa sitten heidän kanssa yhteisöllä mennyt, niin miten tämä on tähän asti sujunut? Ihan superhyvin. Meillä on, niin kuin kävi siinä jo, kun tehtiin kauppaa, niin kävi niin kuin tosi hyvin ilmi, että meillä ensinnäkin henkilötasoa synkkaa tosi hyvin meidän uusien johtoryhmäläisten kanssa, Loxysoftin johtoryhmäläisten kanssa, ja sitten erityisesti yrittäjän kanssa, Topiaksen kanssa, ja meillä on niin tosi hyvä meininki. Ja se on se kaikki lähtökohta kuitenkin. Eli meillä kaikki lähtee siitä meidän yrityskulttuurista. Tämä on mahdollisimman vahva yrityskulttuuri, jossa meillä on, kohdataan ihmiset ihmisinä. Me on pelkkiä aikuisia töissä. Me asetetaan niin yhdessä kovat tavoitteet, ja sitten me yhdessä juostaan ne tavoitteita kohti. Ja niin kuin tätä niin kuin samaa arvopohjaa, kun molemmat yritykset on vaalinut, niin päästään nyt nopeasti liikenteeseen. Et on ollut ilo huomata se, että kuinka paljon samanlaista meillä on. Toki samaan aikaan pitää sanoa se, että niin kuin kyllähän aina kulttuurien kohtaaminen, on ne yrityskulttuureita tai sitten muita kulttuureita, niin ainahan siinä kitkaa on. Mutta siihen me nyt paljon panostetaankin, että me päästään rakentamaan yhteistä tulevaisuutta. Ja nyt tällä hetkellä niin meillä on sisäisesti, mietitään vähän uudelleen järjestäytymisiä nimenomaan tämän Loxysoft-kaupan myötä. Ja siinäkin se ajatus on nyt se, että niin kun tällä hetkellä meillä henkilöstö miettii ja antaa meille sen näkemyksen, että miten he näkee, että kannattaa uudelleen organisoida. Ja tätä kautta, kun me osallistetaan ja arvostaa meidän henkilöstöä ja nähdään se meidän organisaatiorakennekin ennemminkin sillä tavalla, että mä oon täällä tukemassa niin kuin meidän henkilöstön onnistumista, niin sitä kautta me päästään sitten niin kuin hyvin eteenpäin. Meidän tämän hetken niin kuin painopisteet nimenomaan tässä Loxysoft-integraatiossa on siinä henkilöstön integraatiossa. Samaan aikaan tietysti unohtamatta tuotepuolta ja teknologiapuolta ja asiakaspuolta, mutta kyllä se kuitenkin kaikki ihmisistä lähtee ja siihen me nyt panostetaan ja siihen muokin tällä hetkellä paljon aika menee. Yritysostoista vielä, niin tavallaan Leadeskhän on itse kasvanut suhteellisen vahvasti, mutta sitten toisaalta ne yritysostokohteet, niillä on ollut vähän matalampi tämä liikevaihdon kasvu, niin miten sä ajattelet tätä uuden liikevaihtopohjan kasvua ja tavallaan kun tulee uutta liikevaihtoa sisään, niin kauanko menee, että saadaan tämän Leadeskin vahva kasvu tarttumaan myös siihen uuteen liikevaihtoon? Joo, siitä niin kuin hyvä, ehkä tässä niin kuin aikaisemmasta tavalla niin kuin jatkona, niin se, että yhdessä lähdetään tekemään hommia, niin kyllähän siinä aina jokunen kuukausi menee. Ja jos ajatellaan sitä niin kuin pohjaa, että nämä niin kuin yhtiöt ei ole käytännössä kauheasti kasvanut aikaisemmin, ja siitä, kun me käännetään se kasvu-uralle, niin meidän oma arvio, ja mikä nyt on näkynytkin tässä sekä
Nutcomissa että Capricornissa, niin noin niin kuin 6 kuukautta niin kuin molemmissa tapauksissa Capricornissa ja Nutcomissa se kestää, että me saadaan ne niin kuin kasvu-uralle ja saadaan kehittää sitä liikevaihdon kasvupuolta. Mm. Ja tämä on niin kuin meidän suunnitelmakin, että niin kuin ensimmäiset 6 kuukautta niin me keskitytään siihen, että me saadaan pidettyä se liikevaihto. Me ymmärretään toisiamme sen niin kuin uuden henkilöstön kanssa ja päästään niin kuin rakentamaan yhteistä kulttuuria. Onboardataan asiakkaat. Katsotaan vähän kannattavuuspuolta, onko siellä mitä synergioita. Ja sen jälkeen, kun meillä on tuote kasassa, meillä on henkilöstö kasassa, niin sitten me painetaan kaasua myöskin sen osalta. Mm. Yrityskaupoista vielä vuosi 2021. Nyt on sulattelua vielä edessä viime vuoden yrityskauppojen pohjalta, mutta vieläkö Leaderskillä riittää nälkää yritysostoihin, miten näet tämän vuoden niiden osalta? Joo, kyllä, niin kuin toki pitää olla nöyrä sen edessä, että meillä on henkilöstömäärä kasvanut paljon. Meillä on myöskin teknologiapuolella paljon sulatettavaa, tuotepuolella sulatettavaa. Niin pitää olla kyllä nöyrä sen suhteen, että niin kuin nyt pitää niin kuin pikkusen hengähtää meidän organisaationa ja taas hakea se yhteinen linja ja päästä yhdessä niin kuin jatkaan samoilla raiteilla eteenpäin. Se on nyt niin kuin se, minkä nyt tosi paljon keskitytään, erityisesti tässä Q1, niin käytän siihen paljon aikaa ja meidän johtoryhmä käyttää siihen tosi paljon aikaa. Se sanottakoon, että niin kuin eihän tämmöisessä nopeasti konsolidoitussa markkinassa voi pitkään paikallaan olla. Me nähdään läpi Euroopan paljon tapahtumia, ja niin kuin sen osalta niin emme voida jäädä laakereillemme lepäämään, vaan meidän pitää jatkaa sitten seuraaviin askeliin jo. Et niin kuin en mä näe niin kuin mitenkään tavallaan niin kuin kauaskantoisena sitä, että tänä vuonna vielä jotain tehtäisiin. Ja toki niin kuin koko aikamme pidetään tuntosarvet niin kuin hyvinkin herkkänä, että niin kuin niitä oikeita kumppaneita tässä markkinasta löytyisi, koska kuitenkin se, niin kuin se projektit on sen verran pitkiä, että on parempi olla niin kuin hiukan liikenteessä koko aika. Hyvä, kiitos tästä Olli. Jäädään odottamaan, jos ja kun uutisia Leaderskiltä tulee tällä saralla. Tsemppiä vuoteen 2021. Jes, mahtavaa. Tosi iso kiitos Antti ja kiitos myöskin Inressille vuodesta 2020 ja kiitos paljon teille kuulijoille. Oli todella mahtavaa, että olette olleet meidän kelkassa mukana.